Later. Mennäänkö saarella? Onko se äijä? Ei. Mennään saarelle, juu. Vaikka me ei kyllä saarella tarvita yhtään, minä en ainakaan tarvitse saarella Tuolla lentää auto. Ei täällä ammuta. Jäi. Jäi. Varo. Vittu mä säikä, että joku heitti tai ampu. Missähän täällä on äijää vielä? Täällä ammuta, mennä tänne. Missä ammuta? Ah niin siellä. Mä later. Ampuks tää jotain? Tuolla. Mä kataan yksi tuohon eteen. Vittu, se on 1 HP. Nice. Jäi. Olikohan täällä mitään hiiliä? Iso, ihanaa. Hittas, niin pitää pikkusen ikävästi meikä mandoliini. Ikävästi vähän kutitteli peppua. No juu, vähän silleen, että mä en oikein tykkää tästä. Auto meni tossa. Joo. Täällä on jotain, jossa... No ei tässä kyllä oo mitään. Ota Mitä vaan sä nää tarvit? viinkudit. Me ollaan niin stäkeis. Niinku oikeesti, me ollaan niin vitu stäkeisateen. Ei tämä sitä kiimmäksi voi oikein mennä. Mennään tonne. Joo, mennä. Koska tuolla päin on seuraava alue. Vittu, että se tipaa. Tipaa niin inhottavasti. Rakennetaan beissit tänne. Päästiinköhän? Aha, tuolla mennään. Täällä on joku. Joo, huomasin. Ossuin. 111 jäi. Jee. Se oli soolo. Get wrecked. Rakennetaan meidän beissit tänne mun markkerilla. Varo. Tule. Onko sulla niitä puukelipommeja? Hyvä. Oh. Toiseen osuttu. Kuoli. Vitu hyvä. Missä toinen? Toinen on täällä. Vitu hyvä. Vitu not hyvä. Se on me VS2. Oho. Juu. Mä vähän Jukkakola. Juu, vedä. Ois toinen Jukkakola tässä. Fuck. Mulla on itsellä jo 2. No ei saa kantoon tällä kertaa. Pikku vika. Rakennetaan beissit tähän. Tää on helvetin hyvä, koska me nähdään aina missä tää seuraava Storm Circle on, niin missäköhän nää on? Rakennaksää joo. Juu. Mä rakennan samaan korvaan. Mä otan tän pois tästä, niin meillä on vähän isompi alue. Tuolla. Markka. Varo. Hyvä. Eikä mä... Tulee ulos. Auto räjähtää ihan just. Räjähtää ihan just. Joo, räjähti. 39. 78 tohon yhteen kiveen takana on. 39. 59. Vitun valkonen. 39. Meillä ei oo mitään hätää.
Kräkki. Valkoinen ski kräkki. Oi saatana, ihan putakas. Tanssituokio. Heitän pokka. Hei 69 osuttu boksiin. Oho! Oho! 6 HP. Onko sulla sitä Jukan kolla? Juu. Hyvä. Nakkaa vaan. Ne jäi. Jäikö yksi? Hei, tää on tää sama, joka hakkas mua vittu. Takas. Alkulobbis. Vitu iso. Back to Tää on tää back. sama, joka tanssi mulla. Chris, back to back Venus. Down below.